Sitten hypätään seuraavaan aiheeseen. Kun meillä on kysely sitten tehtynä, me halutaan tietysti jollakin tapaa jakaa se vastaanottajien saataville. Ja nyt tässä kohtaa pohditaan sitä, että mitä eri tapoja meillä on kerätä niitä vastauksia ja sitten myöskin, että miten me päästään niitä vastauksia katsoon. Varsinkin jos meillä on yhtään pitempi se vastausaika siihen kyselyyn, niin tietysti usein se utelias mieli haluaa välillä käydä katsomassa vähän, että no niin, että montako vastausta on saatu ja miltä se vastausten jakauma nyt sitten jo vaikkapa kesken kyselyäkin näyttää. Sieltä kun te olette muokkaamassa sitä kyselyä, niin sieltä löytyy tuommoinen kohtuullisen näkyväkin lähetä painike. Eli siellä on se paletti muokkaus, niin kuin visuaalisen puolen muokkaustyökalu, sitten siellä on se esikatselutyökalu, asetusratas ja sitten on toi lähetä. Ja niitä vaihtoehtoja sitten niiden vastausten kysymiseen tai kyselyn eteenpäin levittämiseen, lähettämiseen, niin niitä on useampia. Ja ne on lueteltu nyt sitten tuossa, eli niitä vastauksia voi pyytää suoraan sähköpostilla. Eli tästä kyselytyökalusta on mahdollisuus lähettää suoraan sähköpostitse tämä kysely. Tai sitten ihan perinteiseen tapaan sillä lailla, että kirjoittaa sähköpostia ja laittaa sitten sen linkin siihen kyytiin, joka ohjaa sinne kyselyyn, tai sitten vaikka laittaa sen linkin johonkin verkkosivulle sillä tavalla, että käypäs vastaamassa tähän ja sitten se linkki siihen. On mahdollista myös upottaa se lomake esimerkiksi verkkosivulle, että ehkä joskus olette joissakin vaikkapa kilpailuissakin voi olla niin, tai miksei jossain ilmoittautumisissakin, että näkyy ikään kuin, niin kuin se lomake on siinä verkkosivussa, ettei tarvi erikseen napsauttaa mitään linkkiä, vaan sitä pääsee täyttämään sitten suoraan siinä sivulla. Ja sitten totta kai sosiaalisen median palveluissa sitä on mahdollisuus myöskin sitten jakaa, jos haluaa semmoista ihan julkista kyselyä jostakin aiheesta tehdä. Miten se sitten käytännössä tapahtuu, niin kun sitä napsauttaa sitä lähetä-painiketta, niin avautuu tämän näköinen näkymä. Ja siellä ylhäällä on sitten noita vastausvaihtoehtoja. Eli tuossa on nyt korostettuna näkyy tuo kirjekuoren kuva, eli sähköpostikutsun lähettäminen. Ja sitten siinä vähän himmeemmällä, niin siinä näkyy tuo linkkikuva. Ja sitten on noi hakasulkeet oikealle vasemmalle ja se merkitsee. Se on sen upotuksen symboli. Ja tuo sähköposti on varmaan yksi hyvinkin yleinen tapa. Ja huomaatte, että tuolla ylhäällä on sitten vielä tuommoinen pieni rastin paikka, missä lukee, että kerää sähköpostiosoitteet. Ja se on sitten sellainen toiminnallisuus, että jos haluaa varmistaa sen, että se osoite on sähköpostimuotoinen, eli haluaa ehdottomasti vastaajien sähköpostiosoitteet talteen, niin se kannattaa sieltä sitten, tai sen voi napsauttaa sieltä sitten päälle, niin se tarkoittaa sitä, että siihen lomakkeelle tulee mukaan automaattisesti sitten semmoinen kysymys, joka pakottaa sähköpostiosoitteen muotoisen vastauksen siihen sitten antamaan. Mutta se ei ole mitenkään välttämätön, niin kuin tässä nyt esimerkiksi on niin sähköposti, niin tähän voi sitten laittaa niitä vastaanottajan tietoja. Eli tässä ei ole valittuna nyt sitä pakotettuna, sitä kerää sähköpostiosoitteet, mutta sitten tuossa alempana, kun siinä lukee tuo sähköposti, niin me voitaisiin myöskin tästä kyselystä suoraan sitten lähettää vastaanottajien sähköposteihin niitä kyselyitä. Siinä näkyy sitten seuraavalla tuo aiherivi, eli ilmoittautuminen työpajaan. No se saattaisi olla ihan riittävä otsikko, varsinkin jos ihminen tietää, että hän on tai on jossain verkkosivulla vaikka tai on saanut aikaisempaan sähköpostia, että ilmoittautuminen avataan hetken kuluttua ja lähetämme siitä vielä lisää tietoa. Ja sitten tuohon viestikohtaan voi sitten itse kirjoittaa vapaasti, mitä tämä kysely koskee. Ja jos tätä toimintoa käyttää, niin toki kannattaakin sit siihen viestikenttään vähän avata sitä, että mistä nyt on kysymys. Että tuo
oletusteksti, että olen kutsunut sinut täyttämään lomakkeen, niin ei välttämättä ihan vielä välttämättä kaikille sitten suoraan avaudu. Ja sitten tuossa alhaalla vasemmalla näkyy vielä tuommoinen lisää yhteiskäyttäjiä, niin se tarkoittaa nyt sitten tässä kohtaa sitä, että jos haluaa vaikka, meillä on joissakin näistä valmennuksista, kun on käyty läpi näitä Googlen työkalujen mahdollisuuksia niin kuin käyttää niitä vaikka porukan kesken yhdessä, niin sanotaan nyt sitten vaikka, että olisi lähettämässä jotakin kyselyä ja haluaa, että myöskin sitten vaikka oman yhdistyksen tietyt henkilöt pystyy näkemään, tarkastelemaan niitä vastauksia vaikkapa myös, niin silloin tuosta voi lisätä sitten niitä yhteiskäyttäjiä siihen. Se ei näy sitten tokikaan sille kyselyn linkin vastaanottajalle. Sitten se toinen vaihtoehto on se vastausten kerääminen linkin avulla. Ja se tahtoo siis sanoa sitä, että napataan se linkki, jonka tämä Google Forms-työkalu antaa, niin napataan se talteen ja jaetaan sitten joko omassa sähköpostiviestissä tai sitten verkkosivulla esimerkiksi. Ja tuossa on tuommoinen rasti, missä lukee, että lyhennä URL-osoite. Se on nyt valittuna siinä päällä ja huomaatte, että toi ei ole mikään aivan järjettömän pitkä. Kovin kimuranttihan se kyllä on, että eihän tuota kukaan kauhean mielellään lähde kirjoittamaan sinne selaimen osoiteriville. Mutta huomattavasti lyhyempi kuin sitten se ei lyhennetty osoite. Ja sitten tämä on siitä kiva, että tuolla alhaalla oikealla on valmiiksi toi kopioi-vaihtoehto. Eli siitä kun napsauttaa, niin se linkki kopioituu sitten sinne omalle työpöydälle ja se on siitä helppo sitten vaikka sinne omaan sähköpostiviestiin taas liittää, niin ei tarvi sen kummemmin sitten lähteä maalaileen eikä muuta kuin hoituu homma sillä, että napsauttaa tuosta kopioi. Ja niin kuin huomaatte, niin tuossa on sitten myöskin noin Facebookin ja Twitterin painikkeet, ja siellä oli mainittunakin se yksi vaihtoehto, että voidaan jakaa myös sosiaalisessa mediassa, niin nämä on sitten nämä painikkeet sitä varten. Mutta varmasti paljon, paljon käytetty, niin on tuo. Jahas. Paljon käytetty, niin on tuo, sähköposti, tai siis linkki, joka sitten on kopioituna siihen omaan sitten sähköpostiviestiin. Tämähän näyttää erittäin mielenkiintoiselta sitten tämä seuraava. Täytyy todeta, että tämä ei ole aivan nyt tarkoituksenmukaista olla tässä kohtaa. Näin mä kurkkaan sen verran vielä tänne eteenpäin, että miten tämä jatkuu. Se on jostain syystä nyt korruptoitunut tuossa välissä tuo tiedosto. Eli jos nyt tehdäänkin sitten niin, että mä päätän tästä nyt tämän jakamisen näin. Pahoittelut, pieni tämmöinen viive tulee nyt sitten tähän kohtaan. Niin, taas tuolta vähän toista kautta tätä näkymää sitten. Noin, mä yritän täältä jakaa mun näyttöä seuraavaksi, niin päästä samoihin kinkereihin sitten kuvan muodossa. Ja no. Muuten, mutta sulla on nyt jäänyt joku ikkuna tuossa auki otin tuossa väärää otsikon kohtaa. Oikealla yläkulmassa ja sitten oikeassa alakulmassa. Mites Timo näyttää? Onko ihan ok? Nyt tulee lisää sinistä aluetta, menee piiloon. No nyt hän. Joo. Ja sitten oikealla alapuolella vasemmalla siinä se siinä on joku. Joo, mä poistin, se oli mun snagit, joo, se näkyy siellä. Eli se poistui nyt. Ai niin, joo, kyllä, joo, aivan. Joo. Joo, nämä on, tämä on itse asiassa, mä siirrän ne tuohon vaikka tuohon alas keskelle, ne on nämä Adobe Connectin niin kuin
työkalut siitä. Joo. Mutta ei hätiä mitään, eli me jäätiin nyt sitten tähän kohtaan vastausten tarkasteleminen lomakkeella. Eli otan sen verran vielä pakkia, niin lähdettiin siitä tai jäätiin tähän, että kerätään tai kopioidaan se linkki esimerkiksi siihen omaan sähköpostiviestiin. Ja mitä sitten tapahtuu, kun meillä on niitä vastauksia olemassa. Ja me voidaan katsoa niitä sitten suoraan niin kuin siellä sen kummempia kommervenkkejä tekemättä. Siellä on se tarkastele vastauksia kohta. Ja silloin me pystytään katsoa niitä tällä tavalla, että tuolla kun näkyy tuossa ylhäällä keskellä suurihepiirtein, niin siinä näkyy kysymykset ja sitten siinä näkyy tuommoinen vastaukset, vähän niin kuin välilehtinä, niin siinä vastaukset perässä on tällä hetkellä tuommoinen yksi, ykkönen violetissa ympyrässä, niin tarkoittaa sitä, että meillä on tähän mennessä yksi vastaus karttunut, ja sitä kun me napsautetaan, niin me nähdään sitten se suoraan siinä ruudulla, että miltä se vastaus kuinka monta on vastannut, ja sitten nähdään myöskin ne vastaukset, mitä ollaan saatu. Ja tässä on nyt sitten napattu ruutukaappaus esimerkiksi siitä, että tässä näkyy tämä meidän monivalintakysymys, että mihin ryhmään osallistui tiedonhaku, tekstin käsittely, sosiaalinen media, ja me nähdään, että nyt sitten meillä on yksi vastaus, ja hän on vastannut nyt selkeästi tuon sosiaalisen median, niin se onnistuu sitten tätä kautta suoraankin katsominen, mutta useinhan sitten tarve saattaa olla myöskin se, että niitä jollakin lailla haluaa niitä vastauksia myöskin jatkokäsitellä. Esimerkiksi sitten kerätä niitä sähköpostiosoitteita ja lähettää vaikkapa tapahtumaan sitten vielä semmoinen osallistumisvahvistus jossakin vaiheessa, niin silloinhan se on tietysti kauhean kätevää, että ne vastaukset olisi jo siinä muodossa, että ei tarvitse sen kummemmin niitä pahemmin työstää, vaan voi suoraan niitä sitten jatkohyödyntää, niin toinen vaihtoehto sitten sen suoraan ruudulta tarkastelun lisäksi niin on se, että kun on tuossa vastaukset kohdassa, niin te näette siinä tuon tuommoisen pienen vihreän painikkeen, ja sehän on varmaan monille tuttukin painike, se on tämä Google Sheets, eli taulukkotyökalu, kuvake, ja tämä on kyllä minun mielestäni varsin näppärä ominaisuus tässä, että sä voit suoraan, kun sä painat siitä vihreästä painikkeesta, niin se luo automaattisesti sulle taulukon, jossa sä sitten pystyt käsittelemään ja katsoa niitä vastauksia. Et se on kyllä niin kuin ehdottomasti, jos yhtään enempi niitä vastauksia kertyy, tai sitten tosiaan just jos haluaa niitä sitten vaikka sähköpostiosoitteita kerätä, niin se on oikein hyvä ja hyödyllinen työkalu. Ja tässä on vielä seuraavassa on sitten otettu siitä ruutukaappaus, että miltä se sitten näyttää. Et kun sitä napsauttaa, niin Google Forms luo sitten automaattisesti tämmöisen taulukon, jossa on noi sarakkeetkin sitten valmiina, että jokaiselle kysymykselle omansa, ja sitten tässä pystyy kattoon sitten vielä, että mitä ne vastaukset on. Ja sanotaan nyt vaikka joku isompi matkailmoittautuminen tai retki tai tapahtuma, jossa on vaikka kysytty jotakin